Hei ja tervetuloa jälleen kanavan pariin. Itse asiassa eilen kävin juoksemassa 100 metriä tuossa Oinaalla urheilukentällä. Tuntui tosi mahtavalta pitkästä aikaa lähteä liikkumaan ja onnistuin myös siinä 100 metrin juoksussa, että tää mun edessä oleva kaveri, niin hänen kanssa mä lähdin käymään tuolla urheilukentällä ja juoksu tuntui tosi hyvältä ja eka kertaa 100 metriä suoralla. Aivan mahtavaa, että... No niin, tässä on nyt tämmönen mielenkiintoinen retki tänään tämmöiseen paikkaan, missä sä et ole varmaan kauhean monesti tottunut käymään. Se näkyykin tuolta taustalta, niin minkälaiset tunnelmat? No kyllä mä saan ihan mahtavat tunnelmat ja kokeillaan sitä 400 metrin juoksua ja toivottavasti onnistuu paremmin ja näin poispäin. Miltä sä luulet, että noin etukäteen, että se alkaa tuntumaan sitten, että missä tulee no kyllä se minkälaisia tuntemuksia? No ehkä alussa tai loppupäässä, ei tiedä koskaan, että mitä tulee tapahtumaan, mutta aika näyttää. No pääsetkö sä hölkkäämällä tai meneekö kävelyksi, mitä sä veikkaat tästä? Aika paha kysymys, mutta veikkaan tämän hölkkäämällä aluksi. Mutta miksi sä nyt oot sitten innostunut tähän yhtäkkiä vuosien jälkeen? No mä kattelin urheiluvideoita netistä ja huomasin hetkinen juokseminen. Ja siitä se lähti alun perin ja katsoin kaikkea treenivideoita netistä ja muutenkin, niin siellä oli kaikki kaverit, suurimmat osat kävi urheilukentällä juoksemassa ja siitä se lähti. Joo, no ja siirrytään tässä, mä alan kuvaamaan sua, niin katsotaan miten tää menee. No niin, se oli 100 metriä. Miltä se sitten nyt tuntuu? Se varmaan oli ensimmäinen 100 metriä pitkää aikaa. Se tuntuu hyvältä. Meinaatko koittaa 400? Ei pysty. Niin, mäkin vähän ajattelin, että se voi olla aika raju lähteä kylmiltään. Mutta toi oli iso saavutus. Saatko sä siitä nyt minkäännäköistä aikaa sinne? No ehkä kuvaa. Niin, mutta aikaa tai ei, niin onneksi olkoon. Joo, kiitoksia. Tää on ihan huippufiilis jäi eilisestä ja luultavasti painoa on pudonnut tosi paljon. En tiedä yhtään minkä verran, mutta luultavasti paljon ja mä oon ihan häkeltynyt. Mä en olisi uskonut tätä ja nytkin on 1116 näyttökertaa. Se on ihan mieletön määrä ja luultavasti varmaan nouseekin nuo näyttökerrat. Että tässä sitä ollaan kuntoiltu ja kuntoillaan kesää kohti lisää kovaa vauhtia ja tullaan painoa pudottaa varmaan vielä 8 tai 10 kiloa lisää ja näin poispäin. Eli tilatkaahan ihmeessä kanavani ja painakaa tilausnappia, jos haluatte ilmoituksen, painakaa sitä kelloa, niin saatte uusia ilmoituksia videosta. Nähdään ensi kerralla. Hei hei!